Noin. Kas hyvää huomenta. Kerkesin tossa jo aamupalan tekemään ja yhden kupillisen kahviakin juoda. Oli lähiruoka munakas. Kalatien peuranötköttiä. Mä yleensä siivutan retkille sen valmiiksi purkkiin, niin helppo sit siitä alkaa tekemään. Ja nyt sitten vaan palottelin sen tohon pannulle ja ruskisti ja kananmunan perään. Ja vähän vielä pahdoin leipää sitten tossa. Ai. Ja vedet meinas alkaa loppumaan, niin piti lumesta sitten kiehauttaa vähän lisää vettä. Ja sekin toimi tosi nopeasti. Nyt saa vielä toisen kupilliseen kahvetta. Hei, ottakaas tovi, pakko näyttää yksi juttu. Ihan pakko näyttää yksi juttu, koska rapatessa se aina välillä roiskuu. Siis mullahan on tommonen ultralight riippumattosetti tossa. Esittelen sitä vähän tänään tarkemmin tuossa uudessa leiripaikassa sitten. Mennään Pitkälänkoskelle tänään. Mutta mä aina kannan mukana varamattoa. Ja tänään aamuna se tuli tarpeeseen. Tuossa 6 pintaa. Niin. Tuli pikku veskihätä ja nousi ylös, niin tulin matosta läpi. No, tavallaan vähän oma moka. Mä huomasin jo eilen, että siinä oli pieni semmonen nirhauma, semmonen niin kuin pikkurillinpään kokoinen reikä, että mistä se lähti purkaantumaan. Mutta mä ajattelin, että testataan, että kuinka se kestää sen kanssa. Illan mä siinä touhusin ja istuskelin ja makoilin, ei mitään. Ja koko yön nukuin ihan hyvin. Mutta sitten 6. Matto keskeltä kahtia. Siis tää mun riippumatto oikeesti. Tää on tämmönen niinku nyrkkiin menevä paketti. Eli tää on tosi kevyt ja tosi ohut. Tässä on puolensa ja puolensa. Menee pieneen tilaan. Mutta eihän tää niinku semmonen niinku mikään kestävä ole. Paitsi onhan mä tällä jo vuosia mennyt. Useita öitä nukkunut. Mutta nyt se tuli tiensä päähän. Onneksi oli toi varamatto mukana. Oi. Et selleen käy se paremmissakin piireissä. Oho. Mitäs? Joo. Retken viimeinen päivä periaatteessa, että vielä mä 9 yöksi tosissaan sinne Pitkälänkoskelle tänään suuntaan. Kokonainen päivä tässä pihalla viettää. Harmaana alkaa tää päivä kans. Ei ihan niin harmaa kuin eilen, että on vähän pilvet korkeammalla kuin eilen. Se oli aika makea eilen se usko. Joo, mutta ajattelin, että tänään, jos en eilen pitänyt kiirettä, mutta ajattelin siis, että jos eilen en pitänyt kiirettä, niin tänään en pidä senkään vertaa. Kunhan tässä saan toisen kupilkallisen kahvia hörpättyä sisuksiin, niin paineilen vielä vähäksi aikaa pötkötteleen tonne riippumattoon. Sitten varmaan teen tässä vielä toisen ruuan ja pakkaan kamat sit kasaan ja suuntaan sitten suorinta tietä sinne Pitkälänkoskelle. Tästä on varmaan olisiko 2 kilsaa siinä. Toivottavasti onnistuu. Tää ranne vähän suuttu eilen siitä tunkkauksesta, että se tuossa aamulla tuntui tosi kipeältä joissain paikoin, että ei meinaa niin olla semmoista puristuskääntövoimaa siinä. Että katsotaan. Tänään ei ainakaan tunkattaisi tota samaa mäkeä ylös. Joku siellä vähän nyrjähti. Joo. Mutta ei kai siinä kuulkaa sen kummempia.
nautitaan tämmöisestä maaliskuun alun kevät-talven päivästä. Ja ehkä vähän toivotaan, että se aurinko sieltä vilahtaisi. Mutta jos ei vilahda, niin minkäs sille teet? Joten pysyhän kuule starakalla ja katsotaan mitä tää päivä tarjoaa. Ja sitten sinne illan suussa mä tosissaan vielä vähän ynnäilen yhteen kuvaushommaa. Vähän kerron siitä dronesta enemmän. Ja vähän siitä ehkä kuvaustekniikasta. Käydään vähän niitä speksejä läpi. Ja sitten on tullut kysymyksiä tuosta jutusta, riippumattoilusta ylipäätään. Niin sitten kun mä ton uuteen paikkaan ton riippumattoleirin, niin pystytään, niin käydään nekin sit siinä samalla läpi. Jes. Hei. Niin kuin sanoin, pysyään tarakalla. Kippis. Lemoivuoren seikkailu alkaa näiltä erää ole ohi, mutta ennen kuin poistun näiltä tiluksilta, niin ajattelin vielä tehdä siis sapuskaa. Tuossa meni liki 1,5 tuntia vielä riippumatossa lötvötellessä ja kello raksuttaa 12. Nyt on leiri purettu ja siistin näköiseksi jätetty paikka. Vaikka tossakin ollaan risukeittimellä tehty pari kertaa sapuskaa, niin ei siihen jäänyt kuin märkä läntti. Mut joo. Mitä ruokaa? Tehdään kookoskanapastaa. Höystettynä vähän tuolla tomaattikastikkeella. Ja pikkasen laitetaan tujua sinne. On chiliä mukana. Ja toki nyt se parmesaani. Tää oli tätä ruokaa varten. Ja sitten itse kana. Mulla on valmiiksi marinoituja jotain tämmösiä paistileikepaloja. Keitetään makaronit tuossa kaasulla ja sitten lyödään tuohon risukeittimeen valkeen, niin käristetään sitten nämä lihat siihen. Ja sitten sotketaan kaikki yhteen ja heitetään ääntä kohti. Jestas, sininen taivas näkyvissä. Äsken pilahti aurinkokin tuossa toisella puolella. Yes. Ja lämmin tuli, piti ottaa pipo pois päästä. Mut joo, täällä alkaa vedet kiehumaan, niin alkaa niinku touhumeiningit. Et saadaan sapuskat tehtyä. Noin, meinaa se aurinkokin sieltä nyt siitä kumminkin pikkasen vilahtaa. Ei muuten haittaa yhtään. Ollut niin harmaita päiviä, että piristää kummasti tommonen pien auringonpaiste. Vähän voita pannulle ja jos tolle ihan reippaasti kanaa.
pannullinen. Tästä tuleekin aika lämmin tässä kohti paistaessa kanoja. Joo. Mutta tässä tää pikkuhiljaa valmistuu. Ihan itse eestää. Ai. Se alkas olemaan ruoka valmis. Yksi juttu tästä kyllä puuttuu tämmöisestä ruuasta. Hyvää ruokajuoma. Ei ole punaviiniä tällä reissulla mukana, mutta varmaan pitää korjata tilanne sillä viisi, että mä juon jälkkäriksi airiskofeet. Mutta testataan nyt sitten, miltä Lemmoivuoren kookoskana chilillä ja parmesanilla maistuu. Äitimuoreen sanois, syöhän tätä ennen kuin selkänsä ottaa. Bellissimo, bueno. Herkullista. Mutta mikäs se on nyt tämmöisissä maisemissa sitten lounastaa, kun aurinko nätisti paistaa ja vähän se alkaa jo lämmittää. Moi. Nyt se olisi sitten Lemmoivuorelle hei hei. Mainion leiripaikan tarjous retkeilijälle tämäkin paikka. Ja aurinko ainakin paistoi hetken. Näyttää nyt, että sieltä pilvimassat vyöryy päälle, niin pikkasen aikaa nähtiin aurinko. Nyt kun vielä näkisi joutsenen, toitotellut muuten mennä jo tässä harjun toisella puolella, vuoren toisella puolella ja ei vaan lentänyt oikealta puolelle, niin ei nähnyt. Mutta ehkä tuolla joen varressa voi nähdäkin. Ken tietää. Lähdetään siis sinne katselemaan. Eteenpäin.
Karjajokilaaksoon tultiin. Just ylitettiin toi voimalaitoksen silta tossa. Tai siis Papohan se on. On kyllä makea paikka. Ja aivan mainio, että toi aurinko nyt sitten tuli kunnioittamaan mun viimeistä retkipäivää. Ei noin huonoja ole noin aikaisemmatkaan ollut, ei siinä mitään, mutta jotenkin toi kevätaurinko ja lintujen laulu, niin kyllä se hymyn suupieleen nostaa helposti. Mutta ei kai siinä. Kävi miten kävi, niin nähdään tuolla koskireitin toisessa päässä Pitkälänkosken laavulla sitten. Höpötellään sitten kuinka kävi. No niin, morjes täältä Pitkälänkosken kuohuista. Olikin laavu täys porukkaa tossa. Aurinkoinen ilma, niin on lähtenyt jengi liikkeelle. Hei, mä lupasin vähän käydä nyt tätä mun riippumattoleiriä läpi. Tästä olisi koko setti. On se riippumatto. Se on oikeesti niinku tän kokoinen, tää mun riippumatto. Tää on Bushmanin Hammock Zen. Ei paljon mitään paino. Tämmöiseen nyyttiin mä en siitä siis aina tunge. Tää on aika työläs ja miksi laittaa sitä tämmöiseen. Mutta mulla on aina varalla. Paitsi nyt, kun se viime yönä meni rikki. Niin, mulla on täällä tämmöisessä kuivapussissa on tää riippumatto. Ja sitten täällä on tämmöiset Wubieslinksit, mitkä esittelen kohta tarkemmin. Ja sitten täällä samassa pussissa on puunhalaajat, mitkä myös esittelen kohta tarkemmin. Tän lisäksi toi mun tämmönen talviriippumattoleiri tarvii underblanketin, mikä on sinne riippumaton alle laitettava. Tääkin on Bushmanin. Ja mä oon customina teettänyt tästä tämmösen niinku ekstra pitkän version, että tää niinku peittää sen koko riippumaton. Ja sen huomasi oikeastaan sen kätevyyden viimekin yönä, koska ei ihan saanut vaateriin sitä niin kuin mun riippumattoa, niin mä vähän luisuin sinne toiseen päähän. Niin se ei haitannut, ei paleltunut ne varpaat, koska niin kuin toi underkiltti peitti myös se mun varvaspuoli. Ja sen lisäksi talvimakuupussi. Tää on tämmönen Pajakin Extreme, pikkasen överi ehkä näihin ilmoihin, mutta en viihtynyt ihan kesätamineissakaan lähteä liikkeelle. Aika semmoisen vinkeen keksinnön tein tossa tällä retkellä, mitä en ole aikaisemmin huomannut. Oikeastaan niin kuin vahingossa. Riippumattoiluhan on myös tehty erikseen upkilttejä, miksi se on semmoisia niin kuin peittoja. Mutta mulla on makuupusseja, koska sitten ne on niin kuin monikäyttöisempiä. Et jos sit lähtee kotatelttailemaan tai telttailemaan Caldoaviin, niin sit niin kuin se sama pussi käy niin kuin siellä. Mutta niin oikeastaan mä kerron sen kikan sit kun mä oon siellä matossa. Se on aika vinkeä. Ja sitten tarppi. Kesätarppi on paljon pienempi kuin tää. Tää on tämmönen talvitarppi. Bushmanin myös. En mä tiedä mikä tässä, niin tää on isompi, raskaampi. Niin saa pikkasen suojaavammaksi sen leirin. Ja tarvittaessa myös ne päädyt niin kuin umpeen, niin siitä saa niin kuin telttamaisen, niin sinne ei pääse mistään tuuli menemään. Mutta näillä ilmoilla ei ollut mitään järkeä laittaa sitä silleen kiinni. Mut joo, ja sen lisäksi sitten siihen majoitusvehkeisiin kuuluu Merinovilla kerrasto, puffi, pipoksi
ja lämpöiset sukat. Sukat on mulla ollut niin kuin jotenkin siinä alkuyöstä jalassa, mutta aika nopeasti ne pitää ottaa pois sitten. Tulee liian kuuma. Ja niin kuin sanoin, makuupussikin pelkästään peittona. Tosi lämmin ihmisen nukkua riippumatossa. Ja sen lisäksi sitten erinäinen joukko kaiken maailman tilpehööriä. On harjanaru, mikä edesauttaa tarpin laittamista. Hiivatin paljon, tosi näppärä. Tätä tarvii olla semmonen 5-6 metriä. Ja sit mulla on kiiloja 6 kappaletta. Ja itse asiassa tein tämmösiä, kun en tiedä yhtään missä sitä on, niin kuin tääkin on ihan jäässä, niin mä laitoin naulan ja siihen valmiiksi niin kuin tämmösen Bushmanin narun kiinni, missä sitten on täällä tämmöset pikalukot, millä saa sitten sen tarpin kiristettyä tosi hyvin. Mutta mä käyn nämäkin kohta läpi. Aika silleen pikainen esittely, että miten perustetaan riippumattoleiri. Ja sitten siinä samalla vastailen niihin teidän kyssäreihin, mitä sain tuossa ennen retkeä. Käydään ne samalla läpi. Mutta nyt näyttää siltä, että vaihdetaan akku tohon koneeseen ja aletaan sitten hommi. Noin, aletaan lyömään sitten riippumattoa puitten väliin. Mahtuuko tää kameraan? Ei ihan. Käännetään aina joka välissä sit vähän Eli ensiksi heitetään puunhalaaja tänne puun ympärille. Ja se on niin kuin noin silmien korkeudelle. No, mä laitan ton niin kuin oikeastaan tonne oman pään korkeudelle. Siitä on niin kuin hyvä lähteä. Ja sitten karabiinilla vaan tähän puunhalaajan lenkeistä kiinni. Noin. Ja sitten toiseen puuhun sama homma. Näin. Ja käydään nyt nämä Wupies-linksit läpi. Aika hassu nimi näillä on. Eli ne on tämmöiset punotut kiristysnyörit. Eli täällä nyörissä menee sisällä toi toinen nyöri. Niin tää toimii kiristäessä, mutta myös sit löysyttäessä. Niin kun se nappaa tosi jämäkästi kiinni siihen. Kiristetään vähän täältä toiseltakin puolelta. Noin, se alkaisi tuntua aika hyvältä korkuudelta. Ja paras tapa se on selvittää on se, että käy koeistumassa siinä riippumatossa. Silloin se on täydellisellä korkuudella, kun sä oot niinku tavallaan jakkaralla istumassa. Et sun on helppo mennä silloin siihen riippumattoon ja sun on helppo nousta siitä pois. Tässä samalla me voitaisiin sitten käydä läpi se yksi kysymys, mikä teiltä tuli. Että onko riippumatto hyvä huonoselkäiselle? No valitettavasti niin kuin kokemusta siitä ei oo, mutta silleen minkä johtopäätöksen itse tästä on vetänyt on se, että mäpä näytän. Kun monella on se harhakäsitys, että kun riippumattoon menee, että sit tulee ihan banaani. Näin ikää. Ai. Joo. Jes. Mun on vaikea sanoa siitä, että minkälainen riippumatto on niin kuin selkävaiva sille. Oikeastaan tää on nyt vaan semmonen fiilistely ja tuntuma, miltä musta tuntuu. Eli monihan luulee, että riippumatossa ollaan niinku, että siinä mennään semmoiseen aika niinku U-muotoon. Mutta niin kuin tästä näkee, niin tässä ollaan aika vaaterissa. Ja mikä tässä on mun mielestä vielä parempaa, vaikka tää on tämmönen riippumatto, niin mä nukun yleensä tämmöisessä niin kuin puolikylkiasennossa. Niin muun selälle tää on ainakin
just niinku täydellinen. Ja mä muistelisin, että jonkin sortin keskustelua silloin ollaan käyty tuolla Facebook-ryhmässä nimeltä Riippumattoretkeilijät, niin kannattaa kysellä sieltä. Ja semmonen hämärä muistikuva mulla on siitä hommasta, että siellä olisi joskus ollut keskustelu siitä, että riippumatto on ihan loistava selkävaivasille. Toki se nyt riippuu siitä selkävaivan laadusta. Mutta ainakin tuo on äärimmäisen mukava. Ei muuten juuret eikä kävyt paina selkää. On pehmeä paikka nukkua. Tätä riippumattoa mä oikeastaan käytän vaan talvisin, koska toi mun underkiltti peittää niin hyvin sen ulkopuolelta, tehden siitä lämpöisemmän. Kesällä mulla on sitten semmonen asymmetrinen Sirius 2.0 riippumatto. Ja se mahdollistaa vielä paremman nukkuma-asennon, kun siinä niin kuin ollaan vähän niin kuin viistottain siinä matossa. Noin. Mitäs sitten? No lyödään siihen se underkiltti seuraavaksi. Tää on tosissaan tää Bushmanin Glow. Mulle vähän customina tehty tämmönen ekstra pitkä versio. Eli tää peittää koko tän riippumaton. Menee kumminkin niin kuin tosi pieneen tilaan. Monessa underkiltissä, niin kuin tässäkin, on pääpuoli pikkasen leveämpi, että se peittää paremmin sun hartiat. Niin tässä kohti kannattaa miettiä se, että miten päin sä haluat siellä olla. Itse mä ajattelin silleen, että kun mä nukun pää tällä puolella, niin sit mä näen tämän koskimaisemaan sit tästä vierestä. Mä oon valmiiksi asentanut tänne päätyihin kuminauhat. Ja mulla on pienet karabiinit tuolla molemmissa päissä, mihin tää kuminauha tulee kiinni. Laitetaan ensin täältä päätypuolesta. Ja sitten tonne toiselle puolelle. Nyt kun se on tässä vaiheessa, niin mä heitän tänne tän talvimakuupussin, niin näkee vähän paremmin tota muotoa sitten. Ja tässä kohtaa se vinkki, minkä lupasin tästä makuupussista. Kun mä käytän tätä nyt vaan peittona, niin jotenkin tosi näppärästi asettuu silleen, että laittaa sen niin kuin nurinperi. Eli varpaat päätypuoleen ja päätypuoli varpaisiin. Niin silloin tästä varvaspäätypuolesta mä oon saanut itselleni niin kuin tyynyn niskan alle muotoiltua. Toimii erittäin hyvin itsellä. Kokeilkaa jos haluatte. Itse ainakin totesin, että todella toimiva ratkaisu. Näin. Niin tästä nyt näette, että underkiltti peittää ton koko 3-metrisen riippumaton ihan kokonaan. Tehden siitä tosi lämpöisen. Näin. Se alkaisi olla niin kuin riippumattoleiri liki valmis. Mikä tästä puuttuu, niin on se tarppi. Niin lyödäänhän sekin kiinni. Tässä on pari vinkkiä, mikä helpottaa tekemistä. Eli kannattaa opetella tää pitkän nyörin kiertäminen silleen, että se on myös helppo purkaa. Että jos sä vaan kerät sen sieltä puusta ja lyöt nippuun, niin sulla on aina hirveä selvittäminen. Mutta kun sä teet tämmöisen siistin nipun, niin sä vaan vedät tän auki. Ilman mitään ongelmaa. Kuin helppoa. Ja tässä kohti kannattaa opetella pari solmua. Vetosolmun osaa kaikki. Eikö osaakin? Tehdään näin päin. Mäpä näytän nämä solmut ensiksi tässä. Eli vetosolmulla mä tarkoitan simppelisti semmoista, että tehdään yksinkertainen solmu, jonka perään toinen solmu sillä tavalla, että vedetään vaan tää lenkki, ettei vedetä kokonaan läpi ja kiristetään. Niin sulla on vetosolmu siinä. Ja tää aukeaa siis sitten vetämällä. Tehdään toisen kerran vielä. Vähän häiritsee, kun tässä on noin römpelöt päät, mutta vähän enemmän nartsaa. Eli yksinkertainen solmu ja toinen solmu silleen, että ei vedä sitä narua läpi, vaan jättää sinne tommosen lenkin. Niin se on vetosolmu.
Näin. Ja sitten se toinen solmu. Tän sä pystyt vasta tekemään silloin, kun sulla on se toinen puoli kiinni, koska se tarvii olla kireä sen naru. Eli tehdään lenkki. Tuolta takaa ja sen muodostamasta reiästä läpi. Näin. Tehdään uudestaan. Lenkki. Tuolta ja tuosta välistä. Ja näin. Tän tarkoitus on se, että sit kun sä purat leirin, niin tää lähtee vetämällä auki. Yes. Eli lenkki. Tuolta ja näin. Sen jälkeen toi ylimääräinen naru puun ympäri. Ja vedetään tästä lenkistä läpi ja kiristetään. Ja sama homma tänne niin kuin se vetosolmusta opittu juttu. Näin. Niin silloin sulle tulee kireä toi harjanaru. Katsotaan vähän lähempää vielä. Eli puun ympäri naru. Sen jälkeen tästä lenkistä kiristetään kunnolla. Ja tästä pitää painaa tosi lujaa. Ja sitten täältä takapuolelta lenkki läpi ja veto. Ja tää aukaistaan sit vaan näin. No niin, nyt kun on näytin vähän tollei yksityiskohtaisemmin miten ne solmut tehdään, niin mäpä heitän tän nyt sitten puuhun. Ja tää harjanaru nyt määrittelee sen, mille korkeudelle se tarppi tulee. Elikkä niin kuin on tyyni ilma, jos ei sen tarvii suojata, niin se tarppi voi olla niin kuin astetta korkeammalla. Ja jos sä haluat sitä suojaavamma, niin sit se tarppi kannattaa asettaa mahdollisimman matalalla. Ja nyt kun ei tuule, ja mä haluan vähän nähdä maisemaakin, niin ehkä mä viritän sen johonkin tälle korkuudelle. Silleen, että soi. Ja sehän melkein soi. Noin, ja sen päälle sitten tarppi. Mä oon valmiiksi solminut tänne harjanaruun tämmöset lukkonyörit, niin näihin vaan tää laitetaan tuolla samaisella vetosolmulla kiinni. Kattoo sen sillä tavalla, että se tulee niin kuin puoleen väliin sitä mattoa, että se matto jää sinne keskelle. Noi päätysolmut on siinä mielessä tosi tärkeitä, että niillä sä saat kiristettyä pituussuunnassa ton tarpin jiiriin. No niin, sitten olisi enää ton tarpin viritys alas kiinni. Mahdollisuuksien mukaan kannattaa aina käyttää jotain puita, kantoja, kiviä, mihin sen solmii. Mutta nyt kun tällä puolella ei oo, niin ollaan noitten mun naulakiilojen varassa. Ja nyt kun sen ei niin hirveän suojaava tarvii olla, niin mä otan tämmösen niinku 1,5 metriä vähän ulospäin. Sinne kiila kiinni. Tarpin lenkki tonne. Ja alkukiristys. Noin. Ja sitten seuraava kulma vaan. Tässä kohti löytyikin täältä just sopivalla kohtaa tämmönen pien pajunrääpäle. Niin kannattaa sitoa se tonne juureen kiinni. Niin se on paljon pitävämpi kuin tämmönen kiila tuolla maassa. Eli tänne vaan tän kiilapuolelta solmuun toi. Ja sitten tarppiin kiinni toi ja kiristys. Näin. Ja sitten mennään katsoa miten ne onnistuu tuonne toiselle puolelle. Tässä mä katoin, että siellä olisi aika hyvin puu. Hyvin. Mutta tää yksi narunpätkä ei riitä. Niin siksi näitä on hyvä olla ylimääräisiä mukana, näitä kiilojakin. Niin sit saa tarvittaessa jatkettua sitä.
niin mä laitan tän täältä tarkoituksella pikkasen korkeammalle, et sit aukee tuolta riippumatosta maisema paremmin. Ja sitten tänne joku yksinkertainen solmunpahanen vaan. Noin. Ja tarpista kiinni. Ja kiristys. Aivan täydellistä. Mutta tuon viimeisen kulman kanssa tulee vähän ongelmaa. Katsotaan miten se onnistuu. Pitääkö mun ottaa pyörä siihen kaveriksi? Se ei ole yhtään olisi muuten hassumpi ajatus. Napataan laukut irti fillarista ja lyödään se siihen kiinni. Hetki. Yes, siinä on pyörä kaverina. Ja tätä mä niinku tarkoitin, kun ei osu tuohon puuhun millään. Ja sit tässä on tämmönen jäänpahanen, niin toi kiilankin laittaminen olisi vähän hankalaa, niin tän saa tähän pyörään vedettyä kiinni. Noin. Ja sitten vaan toi lenkki tonne koukkuun. Tosta. Ja kiristys. Noin. Toimii. Katsotaan nyt vähän riippumattoleiriä sitten lähemmin. Ai. Nyt on muuten helmi riippumattopaikka. En oo ikinä tässä mestassa ollut. Aika huikea. Mutta joo, siis riippumattoleiri on pystytetty. Pientä säätöä, onneksi oli Dude fillari apuna. Ai. Kyllä kuulkaas nyt kelpaa alkaa tässä iltaa istumaan. Retken viimeistä ruokaa tekemään. On kyllä yksi upeimmista paikoista, mihin on saanut riippumaton ripustettua. Kymmeniä, satoja kertoja on kulkenut Karjajoen vartta ja tuossa laavulla ollaan monet makkarat käristelty, mutta ikinä en ole retkellä tähän pysähtynyt. Onkohan tästä kotoa multa maks 2 kilometriä? On vähän enemmän. Toi koskireitti oli 5 kilometriä, jos sen tulee kokonaan. Joo. Mut suorinta tietä 2 kilometrillä selviäisi. Ihan helmi. Mut katsotaan vielä vähän, miltä tää leiri näyttää. Näin ikään. Oho. Kyllä tässä kelpaa. Missä se nyt kiki rohisee varmaan. Ai. Kyllä tässä kelpaa alkaa. Iltaa istuskelemaan. Joo. Aika hienosti tuli leiri lyötyä kasaan. Aika nopeastikin vielä, vaikka tollei videon tynkääkin siitä yritti tehdä. Mutta kun riippumattoilu tai retkeily ylipäätään lähdet harrastamaan, niin kannattaa harjoitella kotipihassa nämä jutut. Solmut ja puitten etäisyydet ja buupieslinksit ja kaikki tää virittäminen. Sitten kun sen oppii, niin sit se on helppoa siellä metsässäkin. Ettei kannata kyllä ummikkona lähteä näitten kanssa askartelemaan. Että en oo ensimmäistä kertaa riippumattoleiriä pystyttämässä. Joo. Ei siinä nyt tähän erään muuta. Minä asettaudun riippumatoksi ja palataan kohta sit vähän jutun juureen. Ei se hirveesti toi kello ole. Se on vasta 4. Tässähän vois pikkuset torkut ottaa. Meinaa vähän ramasta. Ainakin vähän aikaa vaan lötköttelen ja kuuntelen kosken solinaa. Joten palataan kohta.
Hello. Meinasin vielä tässä jonkun verran höpöttää näistä laitteista ja kuvauskalustosta ja kuvauksesta, mikä on ehkä jäänyt mainitsematta. Joo. Pakkohan se on myöntää, että mä niin kuin nautin tästä kuvaamisesta jotenkin tosi paljon ja näiden videoiden tekemisestä, että enhän mä muuten tekisi tätä hommaa. Auttaisiko tää? Ehkä se vähän tuo valoa lisää. On vähän pimeä naama. Ottaa alusta. Jes, tervehdys. Jep. Mä vähän lupailin, että mä vielä vähän ynnäisin yhteen vähän tätä kuvaushommaa ja kuvauskalustoa. Ja varmaan on jäänyt jotain mainitsematta, niin yritän nyt niin kuin kertoa nekin tässä samalla. Jep. Mut pakko on kyllä sanoa, että kyllä mä nautin tästä kuvaamisesta, näiden retkivideoiden tekemisestä. Että enhän näitä muuten tekisi, jos ei tästä niin kuin nauttisi ja rakastaisi tätä juttua. Jotenkin se vaan niin kuin tuntuu niin kivalta. Tarkkailla luontoa. Sitä tulee tarkkailtua luontoa ihan eri tavalla. Kun tuossa kulkiessa ja mentäessä, niin tutkii ja kattelee ja etsii niin kuin mielenkiintoisia juttuja ja kuvauskulmia ja kaikkea kivaa. Niin se niin kuin vähän tauottaa sitä retken tekemistäkin. Sitten välillä vaan pysähtyä ja kuvata. Ja kun luovalla alalla on, niin sitten ei ole kukaan siellä olkapään takana katsomassa, että sun pitää tehdä just näin ja näin. Vaan mä saan itse tehdä just niin kuin mä haluan. Tarkoitan lähinnä sitä edittipuolta sitten sieltä. Joo. Mutta ehkä vähän näistä laitteista. Voisi aloittaa tästä dronesta. Dronehan tarvii lentoluvan. Traficomin sivulta löytyy tiedot niistä. Mutta tämä Mini Pro painaa vaan 249 grammaa. Niin tää kuuluu sinne köykäisempään luokkaan, joten se on köykäisempi se lupakirja siihen. Mutta se kannattaa ja pitää kaikkien ammatikseen tekevien niin suorittaa. Ja sitten lennät ammatikseksi tai huviksesi, niin merkkaa nämä akut. Omat yhteystiedot tänne, nimi, puhelinnumero. Että jos tää sattuu karkaamaan sulta, niin sit se mahdollisesti löytää sulle takaisinkin, kun siellä on sun yhteystiedot. Ja sitten on hyvä tietää, että DJI myy semmoista Care Refresh takuuta, niin se tämä suosittelee ehdottomasti. Se ei ole niin kuin drone-hintaan verrattuna kallis ja se niin kuin sitten korvaa tietyin ehdoin niin hukkuneen dronen, hukkuu se sitten veteen tai lähtee se sulta karkuun jonnekin, niin jos ei sitä ikinä löydy, niin se Care Refresh toimittaa sulle sitten uuden dronen tilalla. Pakko mainita myös se tästä DJI 4 Mini Prosta, että tämä ohjainhan on aivan luksusta, koska tässä on näyttö itsessään. Niin ennen kuin mäkin aloitin lentämisen, niin mulla oli joku DJI Sparkki ja siitä sitten eteenpäin, niin niihin piti aina laittaa toi kännykkä kiinni. Niin se oli jotenkin aina semmoista ihmesäätämistä niitten kanssa, mutta enää ei tarvii. Sä näet tästä näytöstä suoraan, mihin sä lennät ja mitä sä teet ja mitä sä kuvaat. Niin se on kyllä aika huikea juttu. 3 akkua mulla kulkee mukana tähän droneen ja mulla on vielä tältäkin reissulta 1 akku täysin ajamatta. Mutta jos hätä iskee, niin sitten mulla on 2 tämmöstä Nitecoren varavirtapankkia. Ja nämä oli muistaakseni... No nyt on huonot valot täällä, näeks mä tuolta? Joo, 20 000 milliamperituntia. Niin näillä lataa kyllä useamman kertaa sekä kameroiden akut, puhelimen akun, että sä voit myös ladata ton dronen akun näillä samoilla. Ja sitten tuohon Ace Prohon ja X3, niin X3 mulla on 1 vara-akku ja Ace Prohon 3 vara-akkua. Ja sittenhän mulla on toi DJI Mic 2, niin siinä mulla on tää akkukotelo, niin tää kotelo itsessään niin kuin lataa noita mikkejä ja vastaanotinta sitten täyteen. Mutta niin kuin näkyy, niin täälläkin on ihan täydet palkit.
Eli välttämättä tämmöiselle lyhyelle reissulle ei tarvitsisi tätä ollenkaan. Ja sitten semmonen huomioarvoinen juttu. Droneen mä vaihdan joka päivän jäljestä muistikortin. Ja sitten muihin tarvittaessa. Niin mulla on tämmönen isompi muistikorttilaatikko, jossa on 8 muistikortille paikat. Niin, miksi vaihdan siihen droneen joka päivän jälkeen akun? No, vahingosta viisastuneena, koska yhdellä retkellä päättymisen kunniaksi sitten, niin ajattelin vielä, mä olin Mustionlinnan huudeilla silloin, poljin Fiskarsia ja Kiskonkyliä siellä. Ja sitten siinä Mustionlinnan huudeilla olin yötä ja ajattelin, että aamulla vielä kuvaan droneella pikkupätkän. No, sitten se drone menehti yhteyden ohjaimeen, en saanut mitenkään sitä yhteyttä palautettua. Mutta onneksi noissa droneissa on sitten se juttu, että se palaa aina siihen paikkaan, mistä se on lähtenyt. Mutta nyt se laski sen snadisti väärin ja se meni noin 20-30 metriä järven päälle. Ja alkoi laskeutua sitten siitä pikkuhiljaa alaspäin. Ja mä olin siinä vaiheessa aivan varma, että no niin, sinne meni koko pitkän viikonlopun drone-videokuvat, kaikki suoraan järven pohjaan. Mutta jostain syystä se drone jäi hoveroimaan paikalleen leijumaan siihen vedenpinnan päälle. Niin mitä tekee? Mitä tekee reissumies? Äkkiä vaatteet pois ja uin sinne dronen alle. Kun akun varaustaso laski tarpeeksi alas, niin se lähti hiljakseen laskeutumaan sieltä ja tippui mun kämmenelle. Ja sitten yhdellä kädellä sieltä sitten uin rantaan. Niin silloin sain pelastettua ne. Mutta jos se olisi mennyt sinne järven pohjaan, niin olisi mennyt koko viikonlopun kuvat. Niin siitä viisastuneena, niin joka päivän jäljestä mä vaihdan droneen muistikortin. Tällä reissulla en ole tarvinnut kertaakaan, mutta aina kulkee mukana myös tämmönen suukapula. Tämä on jotenkin niin kuin oivallinen kuvausteline. Niin tykkään siitä, että välillä kuvaa sille, että näyttää, että ajaisi itse. Jostain syystä tällä reissulla vaan tämä ei ole tullut mieleen. Silloin se kuvakulma tulee ihan älyttömän hyväksi siinä, kun sä pidät ohjaustangusta kiinni. Niin tää on hyvä. Suukapula. Suosittelen videoiden tekijöille tätä. Se on ehdottomasti mainitsemisen arvoinen juttu näistä Insta30-60 kameroista, että nämä on tosi kestäviä. Myös pakkasen kestäviä. Mä tein viime talvena semmoisen pienen pakkaskestävyysvideon näiden kanssa. Hello! Nyt ollaankin sitten vähän testaamassa pikku pakkaslenkillä, että mikä se näiden Insta360 kameroiden pakkaskestävyys on. Löytyykö semmoista rajaa, että nämä pirulaiset menee hyytymään? Hyppää tarakalle ja tuu ihmettelemään. Ja mä en saanut näitä hyytymään -26 asteessa, vaikka ne oli koko yön ulkona pakkasessa. Niin ne käynnistyi aamulla kuin palmun alta. Jotenkin ihan älytöntä. Semmoiseen ei pystynyt noin, millä aikaisemmin kuvasin GoProt, että ne hyytyi jo 2-3 asteessa. Niiden akut aika nopeasti. Mutta näiden akuista ei tarvi olla huolissa. Siinä se tuli nopeasti kerrottuna noin jutut. Ja sittenhän se iso duuni alkaa mulla. Oikeastaan se pisimpään vievä duuni vasta sitten, kun mä pääsen kotiin huomenna. Niin mä alan pikkuhiljaa laittaa tiedostoja tietokoneelle, ulkoiselle kovalevylle, järjestelen ne oikeisiin kansioihin ja sitten alkaa se editointi. Ja siinä kestää X määrä aikaa. Silloin kun videoita aloin tekemään, niin mä jotenkin kuvittelin, että sit kun näitä tekee enemmän, niin näitä alkaa myös niin kuin siinä, että se nopeutuu se editointi. Mutta toisin siinä on käynyt, että menee joka kerta enemmän ja enemmän aikaa. Sitten on jotenkin alkaa olla niin itsekriittinen ja haluaa, että se laatu on tasalaatusta. Että se näyttää hyvältä, että se on niin kuin toimiva kokonaisuus. Niin mä katson sen raakaversion läpi, teen nopeat leikkaukset siihen ja sen jälkeen 2-3 kertaa sen elokuvan läpi, niin siihen menee tunteja, työpäiviä, monta. Mutta niin mennään hetkeksi vaikka sinne editointipöydän ääreen, niin mä pikaseen näytän vähän sille, että miten mä niin kuin tuon homman teen. Hei, morjes! Ja tervetuloa nyt tänne Fillaripäiväkirja editointistudioon.
tässä se on. Hyvinkin tämmönen mobiili, helposti liikuteltava edittistudio paikasta toiseen. Eli mä teen mun editit MacBook Prolla ja mulla on toi Final Cut Pro-ohjelma, mitä mä oon jo tässä vuosia käyttänyt. Ja sen lisäksi mulla on ulkoinen näyttö, että mun on helpompi sitten niin kuin nähdä tarkemmin tota edittiä, kun mä sitä teen. Raaka-editin mä teen pelkällä läppärillä, mutta heti kun mä alan tekemään sitä niin kuin oikeata edittiä, niin mä sitten siirrän tämän edittipöydältä sitten näkymän tähän ulkoiselle näytölle, jolloin niin kuin on helpompi alkaa sitä edittiä tekemään, että näkee tarkalleen sitten, mitä tuossa oikein on puuhaamassa. Yes. Joo. Eli edittihän mulla lähtee niin kuin siitä, kun mä tosissaan tuun tuolta reissulta kotia, niin sitten mulla on erinäinen määrä muistikortteja, näitä pieniä. Ja sitten mä laitan ne tonne ulkoiselle kovalevylle. Mä oon käyttänyt nyt näitä Toshiban ulkoisia kovalevyjä ja 4 teran kovalevyjä, koska nämä 4K-videot vie yllättävän paljon niin kuin kapasiteettia ja tilaa, niin ei kannata alkaa koneella niitä edes yrittää säilyttämään. Ja sen jälkeen kun mä oon laittanut ne sinne ulkoiselle kovalevylle, niin mennyt kansiot hyvin niin kuin kameran mukaan. Ja jos mulle tulee useampi muistikortti samalta kameralta, niin mä laitan nekin eri kansioihin, jolloin ne on helpommin myöhemmin löydettävissä ne tiedostot, jos on tarvis. Ja sen jälkeen mä raahaan kaikki ne tiedostot tänne editointisoftaan Final Cut Proon. Ja tännekin mä teen jokaiselle kameralle oman kansion, mihin mä alan niitä laittamaan. Eli täällä mulla on Ace Pro, DJI, Drone, sitten on iPhone, luurilla kuvatut jutut ja sitten on toi 360 X3 eri kansioissa niin kuin täälläkin. Ja nyt kun on kaikki retken matskut heitetty tonne, niin yhteensä 6 tuntia kuvattua materiaalia on niin kuin siinä. Ja vähän takaisinpäin. Ja toki nämä X3 kuvatut kaikki matskut pitää editoida erikseen ja sitä varten installoi ihan oma softa, niin voitaisiin äkkiä katsoa se. Eli ja se, kun olet asentanut sen softan, niin jatkossa se aukeaa niin kuin tosi näppärää. Eli sä meet vaan näihin faileihin, mitä sä oot kuvannut. Ja tää on jännä, että tää tekee niin kuin tupla-failit, varmaan niin kuin molemmilta puolin kameraa. Eli sulla tarvii olla koneella ne molemmat. Ja sitten vaan klikkaamalla niistä toista, niin se avaa tämän softan. Noi, ja nyt kun ollaan saatu tää klippi tänne auki tänne Instan omaan softaan, niin tämän editoiminen on täällä niin kuin tosi näppärää. Ja niin kuin näkee, niin tää on 360 asteen kuva. Sä pystyt tässä näytöllä siirtämään sitä kuvakulmaa helposti just siihen kohtaan, kun sä haluat. Ja sitten kun sä oot löytänyt sen oikean kohdan, niin sä vaan lisäät täältä keyframein, jolloin se pitää sen siinä. Ja menemällä sitten niin kuin seuraavaan kohtaan täällä aikajanalla ja lisäämällä toisen, niin se pitää silloin sen ihan niin kuin samalla kohtaa. Mutta jos sä haluat niin kuin kääntää sitä johonkin suuntaan, esimerkiksi jos me tässä kohtaa haluttaisiin se niin kuin osoittamaan enemmän tonne kameraan ja tonne leiriin, niin lisätään sille oma keyframe, jolloin tänne tulee eri näkymiä. Niin mä en ala näitä nyt kaikkea käymään tässä läpi, et käy itse testaamassa. Mutta täältä pääsee esimerkiksi niin kuin zoomaamaan sitten lähemmäksi. Eli jos me vaikka haluttaisiin tässä kohti vähän esitellä enemmän tota Ace Pro-kameraa, niin lisätään se siihen se keyframe. Jolloin kun me nyt näytetään tämä pätkä noiden keyframien kohdalta, niin se zoomaa automaattisesti sen tonne kameralle. Ja näytän vielä yhden jutun äkkiä. Eli lisätään vaikka siihen keyframe, kuinka kauan halutaan, että se kestää. Ja toinen keyframe siihen, että zoomataan sitä niin kuin normaalisti vähän takaisinpäin. Että näytään kaikki. Näin. Tulee karvaturpakin näkyviin. Pidetään se siinä. Ja täällä tosissaan on zoomaustyökalu, niin se helpottaa tämmöisten pitempien klippien
käymistä läpi. Siinä esitellään vähän dronea, niin törkkästään siihen uusi keyframe. Ja jos vaikka haluttaisiin vähän alkaa, ja sitten se on hyvä, että näitä keyframeja painamalla, niin tätä pystyy itse siirtämään mihin kohti haluaa, tosi näppärää. Ja lyödään tuohon nyt toinen keyframe tosta, ja otetaankin täältä vaikka Tiny Planet, joka tekee aika erikoisen tehosteen siihen. Ja nyt kun soitetaan tää pätkä, niin se lähtee tosta ihan normaalista. Ja sitten se lähtee pikkuhiljaa viemään meitä ton keyframen mukaan siihen Tiny Planet-tunnelmaan. Eli tämän avulla pystyy tosi helposti ja yksinkertaisesti editoimaan noita softia, laittaa se seuraamaan sua, kun sä poljet paikasta A paikkaan B tai jotain muuta vastaavaa. Noin, ja nyt kun mä oon saanut kaikki niin kuin editoitua noin 360 asteen videotkin, niin sen jälkeen mä roudaan ne kaikki tänne mun editointisoftaan Final Cut Prohon. Mä teen tänne jokaiselle niin kuin oman kansion, mikä helpottaa niin kuin noiden failien löytämistä sit siinä editointivaiheessa. Ja yhteensä 6 tuntia tuli nyt retkellä kuvattua. Ja nyt mä oon aika hyvin edennyt tässä editissä, niin tämmöistä niin kuin raaka-edittivaiheessa, niin tässä on 3 tuntia 22 minuuttia materiaalia tällä aikajanalla. Niin kuin vähän epäilinkin tuossa videolla, kun höpöttelin, niin ei tätä kyllä ihan 48 minuuttiin tungeta. Eli mä luulen, että mä saan niin kuin hyvin toimivaa materiaalia, että mä yritän tehdä nyt tästä niin kuin 3 tunnin jaksoa itselle sinne YouTubeen ja sitten raakkaan siitä vielä sen 12 minuuttia per jakso sitten sinne Eveo TVlle pois, niin aletaan olla varmaan aika lähellä totuutta. Mutta niin hienoja fiiliksiä on kyllä video täynnä. Mukava heti palata näihin retkitunnelmiin ja aurinkoisiin juttuihin ja hyvään ruokaan ja hyviin fiiliksiin. Niin mä toivon, että mä kyllä pystyn tällä videolla esittelemään teille aikamoisen seikkailun jälleen kerran. Mutta tässä siis tosi nopea briefi niin kuin tästä videoeditistä, miten tää homma mun studiossa toimii. Hei, mutta nyt takaisin sinne Karjajoen varteen. Se on moro. Noin, tervetuloa takaisin. Näin. Kyllä, alkaa reissu vedellä viimeisiään. Kello on 5. Niin tässä pikkuhiljaa, kun alkaa toi päivä laskemaan, niin alan taas ruoanlaittoon. Tässä nyt on Pitkälänkosken laavulla, niin tossa oli puita vajassa täällä. Toki nuo risukeittimeen liian isoja. Niin onneksi mulla on oma kirves mukana ja saha. Niin mä alan tossa tekemään vähän polttopuita sitten iltaa varten, että saa rauhassa tehdä ruokaa ja istuskella tulilla. Mikä unohtui kertoakin siinä, että toi risukeiti on kyllä oivallinen, että tulet, ne on pienetkin tulet, että se semmonen niin kuin pien savuhaju ja savun kirvely silmissä niin kuuluu vähän tähän retkimiehen elämään. Niin toi risukeiti on kyllä ihan must juttu. Hei, joo, ei kai siinä sitten taas sen kummempia, joten niin palataan sapuskan laidon merkeissä. Huija. Noin. Sillä lailla. On vähän kiikkerä jakkara. Joo. Jes, tästä se taas lähtis. Pienen iltapalan laitto. Nyt on kyllä pöytä katettu herkuilla. Retken päättymisen kunniaksi tein vähän taas tämmöstä astetta täyttävämpää ruokaa ainakin. Olen tehnyt aikaisemminkin ja hyväksi havaittu, niin nötköt burgeri leipäjuustolla. Ja kun mulla jäi pastakastiketta, niin laitetaan sitä sitten kans tohon vähän leivän väliin. Sitten mulla on suolakurkkuu, tomaattia ja chiliä kans tossa noin. Ja vähän nyt on kyytipoikaakin sitten. Mietoa olutta, yköstä. Joten aletaan taas raapiin tulia. Samalla tässä semmonen
hetken mielijohteesta ajattelin pienen kokeilun tehdä, että miten tämmöisissä hämärissä olosuhteissa niin toimii toi 360 asteen kamera. Niin pystyy vertailla nyt sitten vähän, että miten vörkkii. Täällä mulla on kumminkin pieni retkivalo. Noin, näkyy Ace Prollekin. Niin. Antamassa kumminkin valoa tänne pimeyteen. On päivä laskenut mailleen. No. Alkaa olla aika mestari tässä tulien sytyttelyssä. No, ei pitäisi nuolasta ennen kuin tipahtaa. Mut kyllä nämä on aika hyvällä prosentilla lähtenyt risukeittin tulille niin sanotusti. Saa nähdä miten tässä yöaikana heräilee, kun ilma on lauhtunut niin hirveästi ja täällä on ollut tosi paljon vettä. Niin nämä jäät on vähän ylällä näillä joenpenkareilla ja välillä aina käy semmonen humahdus ja rutiseen. Jäät tippuu tonne veteen. No, kun ootellaan tossa, niin kokeillaan hämärätestiä. Otetaan ihan kokonaan valo pois. Niin, miten kamerat toimii. Kirkkaalla valolla, vielä kirkkaammalla, punaisella. Tää on se miedoi. Joo. No ei meinaa tossa riittää tossa Ace Prossakaan tähän mietoon. Ei naama valaistu ollenkaan. Niin. Oho, no. Mennään tolla. Että näettekin kuka täällä höpisee. Joo, se on kyllä ollut reissussa vähän semmonen, että kengät on aika märät. Niin äsken vaihdoin just vähän kuivaa sukkaa sinne pari kerrosta, niin nyt ei palele varpaitakaan enää, mutta kenkiähän täällä ei kuivaksi sitten oikein millään saa tämmöisissä retkiolosuhteissa, kun ei olla minkään isomman nuotion ääressä. Ja vaikea niitä olisi siinäkään lämmitellä kuivattaa. Noin, pikkuhiljaa. Syttyhän se. En turhaan kehunut itteen. Aika paljon sitä on tässä viikonlopun aikana tullut kuvattua ja höpistyä, että kyllä tässä vähän tekemistä on, että tämän kaiken saa sinne Eveo-kanavalle 48 minuuttia tunkastua. Mutta todennäköistä on se, että tonne omalle YouTube-kanavalle tästä tulee vähän pitempää versiota taas. Siinä on mukava tehdä semmoista vielä kiireettömämpää tekemistä. No, mutta joo, eiköhän se tullut selväksi toi 360-kamera, että miten se toimii tämmöisissä valaistusolosuhteissa. Yleensä siinä on niinku tosi niinku rakeisempi se kuva ja uskon, että se sama on myös niinku tässä, että se ei ihan samalla tavalla niin kuvaa tallenna kuin Ace Pro. Varmaan riittää ihan älyttömän hyvin toi valoteho. Joten sammutetaan sut. Voinhan toki olla väärässäkin ja nythän vähän tässä hämää tää suht kirkas retkivalo, niin antaa valoa. Niin. Mitä mä olin sanomassa? Niin, noista nötköttipihveistä, että se on ihan semmonen perussäilykepurkki, mikä mulla himassa on, niin mä
on kokenut, että se on niin kuin tosi näppärä retkillä silleen, että avasee sen kotona, työntää niin kuin molemmin puolin sen purkin ja työntää klöntin pois ja siivuttaa valmiiksi. Ja sitten tommoseen muovirasiaan retkelle mukaan, niin sit se on niin kuin valmiita annospaloja. Joo, kyllä tässä risukeittimessä pitäisi olla vähän niin kuin, kun se mennään alkaa savuttaa heti, kun se laittaa tohon kiinni, niin että saisi vähän nostettua tota reunaa, niin toimisi paljon paremmin. Käännetään vielä kerran, että saadaan kuumat nötköttipihvit sit ainakin. Noin, ne alkas olemaan valmiit. Mites leivät? Näillä ei ole mitään hätää. Mä nostan kumminkin ne tähän sivuun siksi aikaa, että paistetaan kunnon klöntti leipäjuustoa sitten. Idean mä tähän leipäjuusto nötkötburgeriin on vähän niinku varastanut tuolta Kievarin kirnusta. Sinne tein parikin kertaa semmoisen melontaseikkailuun Turpojokeen. Turpojoen varressa siis on tuo Kievarin kirnu. Siellä isäntä laittoi tuon kirnupurkeli väliin leipäjuustoon. Se toimii yllättävän hyvin. Ja niin kuin jotenkin mukavasti istuu tuon riistan kanssa toi maku ja leipäjuusto fiiliksen on. Se olisi kans siinä. Nostetaan se vähäksi aikaa tohon ja sit aletaan täyttämishommia. Vois ton kamera ottaa vähän lähemmäksi tässä kohtaa. Niin näette paremmin mitä mä teen. Vaihdetaan kuvakulmaa. Mä käytän nää äkkiä tässä tulella. Pikkasen lämmitän niitä, ettei ne pala. Noin, seuraava. Sillä välin tänne väliin vähän kastiketta. Laitetaan se leipäjuusto siihen väliin. Se on niin raskas. Noin, hyvät rasvat mukaan. Noin, toinen leipäsiivu. Laitetaan tonne noin toiset. Noin ja suolakurkkua ja tomaattia ja sitä chiliä vähän. Nyt se toinen. Op. Ja vähän lisää suolakurkkua. Ja tomaattia ja chiliä. Ja loput tonne reunalle. Niin se on siinä.
Oita oli vielä paremman näköinen täältä toiselta sivulta. No ei se sinne näy. Otetaan tästä vieläkin foto. Kasauksessa vähän taiteellisia ongelmia. Eiköhän se siitä nyt selviä, minkä näköinen on nötköttipurkeri leipäjuustolla. Ihan tämmöisen reissumiehen aterian näköinen. Ja nyt juhlan kunniaksi vähän pilsneriä. Ai ai. Johan kuohua. On niin. Katsotaan sitten, miten tätä syyvää. Voi taivas. Kyllä maistuu. Vähän säästelin nälkää taas. Mukava jotenkin tälleen hämärtyvässä illassa sitten tehdä. Ja on tässä sekin puoli sitten, että kun kello raksuttaa nyt jo 7, niin jospa tää riittäisi iltapalaksikin, niin ai ai. Joo. On oikeesti niin kuin sairaan hyvää. Joten mä jatkan tän mässyttämistä tässä ja toivotan teille oikein hyvää yötä ja hyvää yötä myös mulle. Niin jatketaan vielä jorinoita ja pörinöitä huomenna. Yritän vähän huomenna sitten ynnäillä retkifiiliksiä, lähiretkifiiliksiä yhteen. Tässä ollaan kumminkin nyt on 3. yö, niin ollaan pyöritty semmosen niin kuin maksimissa ehkä 5 kilometrin säteellä. Niin käydään vielä nuo mestat vähän läpi ja näytetään ne kartalla, että missä ne on. Jos sua kiinnostaa tulla Karkkilaan seikkailemaan näihin samoille huudeille, ehkä ripustaa riippumatto just näihin puihin.
No niin, se oli sit retki niin kuin päätöksessään. Aamu tässä taas mennyt tössötellessä ja ihmetellessä ja aamupalaa tehden ja pitkän kaavan mukaan siitä nauttia. Ja mikäs tosissaan on ollut nautiskella, kun katsoo tota ohilipuuvaa Pitkälänkoskea tossa. Vähän haikeet fiilikset, reissu alkaa vetelee viimeisiä. Mut joo, loppuyhteenvetoa tekemisistä ja jutuista. Tossa oli kans kysymyksiä tästä mun extraviilistä. Että miten se laitetaan kiinni tänne. No ensinnäkin se tarvii uuden läpiakselin, että mihin tulee tämmöset kiinnitysknobit sitten kiinni. Ja sitten tää itse kärry, hän on niinku tän näköinen kapistus, jossa on tämmönen haarukka. Ja jos tää meneisi nyt niinku ykkösellä, on vähän hankala kun siellä on kuorma päällä, niin tää klipsautetaan vaan tähän paikkaansa kiinni. Aikasta helppoa. Ja ite Dude, mun uskollinen reissujuhtahan on toiminut niinku unelma. Hyvin siihen saa kamat pakattua. Varsinkin nyt kun tää extraviili, sinne mahtuu 100 litraa tonne taakse ja 50 litraa sit yhteensä noihin etulaukkuihin. Ei valittamista. On runkolaukkua ja siellä on kirveski suojineen päivineen, on pumppua ja termari sit tuolla alalla vielä. Niin. Saa varustetta mukaan ihan tarpeeksi tällä pelillä. Dodi, vaihdoin äkkiä kameran tuohon selfietikun nokkaan vielä. Niin, mä lähden tässä körötteleen kotia kohti tota Karjayövartta myötäille ja höpöttelen siinä sitten tän reissun fiilikset vielä yksin. Mulla ei kun semmonen 2-3 kilometriä tässä matkaa, mutta enköhän mä siinä ajassa ehdi suuni puhtaaksi puhua. Mä heitän vielä dronen ilmaan tohon noin ja kuvataan vähän lähtöhetkiä sillä vielä tossa ja höpötellään sit suu puhtaaksi tossa polkiessa. Jatketaan. No niin, nyt on äänitys päällä tuolla. Niin. Ja drone seuraa nätisti kannoilla. Niin. On tosi makeen näköinen paikka tää Pitkälänkosken laavu. Tässä on kans ollut tämmönen vanha voimalaitos. Taipuuko se? Taipuu. Niin on tämmöset vanhan voimalaitoksen rauniot tässä vielä paikassaan. On hienon näköinen mesta. Joo, niin kuin tuossa aikaisemminkin on varmaan tullut mainittua, niin on noi droneet aikamoisia robotteja. Et siellä se vaan mukana seuraa kapistus. Että toi on ihan mainio näissä omissa hommissa toi Arctic Track-toiminto. Ja siinä on monta erilaista vaihtoehtoa sit vielä tehdä. Sen pystyy laittamaan seuraamaan sivulta ja mistä kulmasta haluaa. Sen myöskin saa seuraamaan suoraan edestäpäin. Mutta itse on kokenut sen tosi hankalaksi, että se ei oikein meinaa toimia sillä viisiin. Mutta niin kuin videoalussa vähän puhuin, että on semmonen retkivideo, missä vähän käydään kuvausspeksejä läpi. Mutta mä en mikään semmonen high-tech-tyyppi ole, niin mä en ala syventyä semmoisiin näiden laitteiden mihinkään tarkempiin spekseihin missään tapauksessa, että niitä on nettipullollaan sit semmosia videoita, että mä nyt yritin tässä vähän selventää vaan sitä, että miten mä näitä itse käytän näitä laitteita. Että jos tarkempi speksejä haluu, niin
kannattaa syventyä YouTuben syövereihin tai sitten käydä paikallisesta liikkeestä kysymässä vähän, miten homma mörkkää. Oi, nyt tulee auto vastaan. Otetaan drone-appi alas. Morjesta. Just kerroin videolle, miten mä sen teen. Okay. No ihan robotteja sen kun vaan laittaa tuohon näyttöön, että seuraa tätä objektia ja sehän seuraa sitten. Okay, hienoa. Joo. Mähän teen. No niin, siinä tuli sitten sekin nauhalle. Kaupungin mies ihmetteli, että miten mä sen yhtä aikaa lennätän dronea ja poljen. No, videolta se selviää. Laitetaan tää säppeen nyt. Akku alkaa veteleen siinä viimeisiä. Ja noin 20-30 minuuttia lentää kumminkin yhdellä akulla tätäkin väkotinta. On täällä vaan lämmin. Näitä vähäksi aikaa pois siksi aikaa, kun mä heitän ton dronen tonne laukkuun, niin palataan taas kohta. Noi, ja matka jatkuu. Yes. Olipas jotenkin tässä vaikea löytää sanoja, mutta siis niin kuin jotenkin ihan älyttömän hieno 3 päivän retki. Vähän niin kuin erilainen niin kuin yleensä. Yleensä on mulla kumminkin retkillä tullut jonkun verran kilometrejä. Niin kuin 20-50-100 kilometriä päivässä. Nyt mulla ei tullut koko tänä perjantai-maanantai retkellä, niin ei 20 kilometriä yhteensä. Varmaan lähemmäksi 10. Äkkiähän mä sen kotona kartasta katon, niin laitetaan vähän tohon päälle vähän videoa siitä, että minkälainen reitti tässä tuli poljettua ja missä kaikissa paikoissa tuli käytyä. Et jos sä vaikka haluat tulla Karkkilaan kattelee mainioita mestoja. Joo. Ja kyllä retki täytti tarkoitustaan. Mukava irtiotto arjen oravan pyörästä. Hetkeksi hengähtää keskenään. Kuvailla ja tehdä ruokaa ja käydä pilkillä ja tehdä ruokaa ja tehdä leiriä ja syyä ja niin, aivan uskomattoman hieno retki. Ja tulihan nyt sekin kokeiltu, mitä en ole aikaisemmin ollut tehnyt, että ne pilkkivehkeet tosissaan kulkee mukana tarvittaessa. Pitää se vielä sitten toteuttaa paremmilla pakkasilla jossain kohti. Eihän sitä tiedä, vaikka niitä tulisi vielä tänäkin keväänä semmosia hyviä pakkasilmoja, että sais ton Kotateltan kaminoineen johonkin järven jäälle. Nyt oli siis alkuperäinen suunnitelma, että mä oon niin kuin yhdessä lokaatiossa koko 3 yön pätkä. Yhden järven laavun huitteessa. Ja siinä sitten viettäisi aikaa. Se olisi ollut vielä rauhallisempi, ei olisi tullut ehkä niinkään paljon kilometrejä. Paitsi ehkä sinne siirtymään, että mä mietin, että toi Onkimaanjärvi voisi olla siihen tarkoitukseen ihan hyvä. Siinä joutuu vähän enemmän polkemaankin sitten. Mutta katellaan mitä tulevan pitää. Paljon sitä on nähty ja koettu. Paljon on sitä nähty ja koettu näinä päivinä. Ranne kyllä suuttu siitä
Lemmoivuorelle tunkkauksesta niin paljon, että ei oikein kärsi tätä ohjaustankoa niin kuin nostaa. Et valitettavasti Juha jää huomenna kahvakuulatunti väliin. Ei pääse sinne. Tai sit mä tuun sinne vaan kyykkäämään ja teen sen mikä pystyn. Katsotaan. Mutta niin, tätä pitää nyt vähän palautella rannetta. Ja ei se ollut ainut sattumus, sitten repesi se riippumattokin, niin joten en oo turhaa kantanut varamattoa mukana. Huomenna lähtee sitten uusi riipparitilauksia. Koska mä koen kumminkin, että se on ihan älyttömän hyvä, semmonen pitkä, riippumatto, helppo virittää, menee niin pieneen tilaan, niin se on mukava. Yleensä sitten noin vähän isommat, kestävämmästä materiaalista olevat matot, niin ne vie sitten niin paljon enemmän tilaa, että ne ei oikein noihin omiin laukkuihin mahdu niin hyvin. Mutta joo, toivottavasti tästä videosta intoudut sinäkin vähän retken päälle lähtemään. Ja jos et intoudu, niin toivottavasti nautit tästä mun tekemisestä. Ja kai tähän loppuu vielä ne höpötykset. Että pysyhän jatkossakin tarakalla. Ja jos et tosiaan ole tilannut Fillaripäiväkirjan YouTube-kanavaa, niin nyt saattaisi olla korkea aika siinä tehdä. Ja jos oot jo tilannut, niin heitähän sitä peukkuu sinne. Koska se osoittaa mulle, että näistä videoista tykätään. Tai vastakohtaisesti sit jos et tykkää, niin saa se heittää alaskin päin. Ja YouTuben katselijoille vielä se muistutuksen sana, että jos haluat jotenkin tukea mun kanavan toimintaa, niin siellä on semmonen dollarin kuva jossain siellä alalla, niin voit heittää lantin tai kaksikka sitä kautta mulle tulemaan. Kaikki tuki on hyvästä. Ei kai siinä kuulkaa sit sen kummempia jorinoita enää tähän hätään kuin että loistavaa kevättä kaikille. Vielä parempaa tulevaa kesää. Pysykää liikkeellä. Se on moro.